Não preciso nem dizer que a minha esposa, desculpe as demais mulheres que estão aqui, é a mais bonita nesse lugar. Anteeksi vaan kaikki muut naiset täällä paikassa, mutta mun vaimoni on kaikista kaunein tässä paikassa. Meus irmãos, Mun rakkaat sisareni, veljeni, houve muitas lutas para que a palavra de Deus chegasse até nós. on ollut suuri taistelu siinä, että Jumalan sana on saanut tulla meille asti. Desde o início, Alusta lähtien o inimigo tentou destruir essa palavra, vihollinen on yrittänyt tuhota tätä sanaa, porque ele mesmo sabe o poder que tem a palavra de koska Deus. se itse tietää sen voiman, mikä tässä on. Ele fez com que as pessoas jogassem esse livro na fogueira. Se on saanut ihmiset heittämään tämän kirjan nuotioille. Em outros lugares, muitas pessoas foram perseguidas porque tinham esse livro. Toisissa paikoissa ihmisiä on vainottu sen takia, että heillä on omistuksessaan tämä kirja. Porque a palavra de Deus tem o poder de transformar as pessoas. Koska Jumalan sanassa on voima muuttaa ihmiset. A palavra de Deus tem o poder para transformar sociedades inteiras. Jumalan sanassa on voima muuttaa kokonaisia kansoja, yhdyskuntia. Você sabe por que muitos países no mundo não permitem que a palavra de Deus entre nas suas fronteiras? Tiedätkö, minkä takia niin monissa maissa ei sallita, että raamattuja tuodaan heidän rajojensa sisäpuolelle? Porque essas pessoas sabem que a palavra de Deus tem poder. Koska nämä ihmiset tietävät, että tässä Jumalan sanassa on voima. Sabem que se alguém ler a Bíblia, essa pessoa vai ser transformada. Tietävät, että jos joku lukee tätä sanaa, niin hänen elämänsä muuttuu. Muitos países se fecham para receber o evangelho. Monet maat sulkevat rajansa, eivät halua ottaa vastaan evankeliumia. Satanás leva esses países a se fecharem para a Saatana palavra, vie heidät siihen tekoon, että he sulkevat rajansa. porque Satanás sabe que se a palavra de Deus entrar nesses países, esses países mudam. Koska saatana tietää, että jos tämä sana pääsee sen rajan yli, niin tämä sana muuttaa ne ihmiset. Por isso a palavra de Deus é tão preciosa. Sen takia Jumalan sana on niin erityistä, Ela é tão importante. niin tärkeää. A Finlândia, ela foi muito influenciada pela palavra de Deus. Suomeen on vaikuttanut todella paljon Jumalan sana. Há quase 500 anos atrás houve uma reforma na Europa. Noin 500 vuotta sitten Euroopassa oli reformaatio. E as estruturas de muitas nações da Europa foram mudadas. Ja monien eurooppalaisten maiden struktuurit, ne muuttu. E essas estruturas foram mudadas especialmente por causa da palavra. Ja nämä rakenteet, ne muuttu Jumalan sanan takia. Por isso Deus nos deixou registrada a mensagem do Evangelho. Sen takia Jumala on jättänyt meille tämän hänen rekisteröidyn sanansa. Se on tässä kirjoitettu. Para que pudéssemos ler e ouvir Deus falar conosco. Että me voitaisiin lukea ja kuulla, kuinka Jumala puhuu meille. Porque Deus também deseja nos transformar. Koska Jumala haluaa muuttaa meidät. E eu queria, nesse primeiro momento, apenas fazer uma introdução do que vamos continuar falando mais tarde. Ja nyt tässä ensimmäisessä hetkessä, ensimmäisessä kokouksessa, niin mä haluan antaa vain jotain vähän maistiasta siitä, mitä vielä illan kokouksessa mä tulen jakamaan teille. Eu gostaria de caminhar em cima dos dois livros que Lucas escreveu. Haluaisin käydä sun kanssa läpi sellaisia kirjoja, joita Luukas on kirjoittanut. Lucas escreveu o evangelho que leva o nome de Lucas e o livro de Atos. Luukas on kirjoittanut sen Luukkaan evankeliumin ja apostolien tekojen kirjan. Quando Lucas escreveu os seus dois livros, a igreja ainda era muito pequena. Kun Luukas kirjoitti nämä kaksi kirjaansa, niin seurakunta oli silloin vielä hyvin pieni. E a igreja enfrentava muita perseguição nos lugares onde ela se estabelecia. Ja seurakunta oli hyvin vainottu. Siellä, missä niitä seurakuntia oli, niin se oli vainottu.
Muitos cristãos eram perseguidos. Monia kristittyjä vainottiin. Tinham que fugir de uma cidade para outra cidade só porque eram cristãos. Heidän piti paeta jostain yhdestä kaupungista toiseen vain sen takia, että he olivat kristittyjä. E nessas outras cidades eles precisavam encontrar um espaço para poderem pregar o evangelho. Ja niissä toisissa kaupungeissa he yrittivät löytää sitten tilaa julistaa Jumalan sanaa. As pessoas não eram tão abertas para ouvirem o evangelho. Ihmiset eivät olleet avoimia kuulemaan evankeliumia. Pelo contrário, elas eram fechadas. Oikeastaan päinvastoin he olivat hyvin sulkeutuneita. Quando lemos os livros do Novo Testamento, nós lemos as tantas perseguições que a igreja sofreu. Kun me luetaan Uutta testamenttia, niin me voidaan siinä samalla nähdä niin paljon sitä vainoa, mitä alkuseurakunta joutui kestämään. Irmãos nossos que foram açoitados, Siellä oli kavereita, joilta pistettiin päät poikki. foram presos, Jotkut joutu vankilaan. foram apedrejados, Kivitettiin. tiveram que fugir de uma cidade para outra cidade, Toisten piti paeta yhdestä paikasta toiseen paikkaan. porque o mundo era hostil a esses cristãos. Koska maailma oli vihamielinen heitä kohtaan. Lucas escreve para essa igreja que enfrenta essa oposição do mundo. Ja Luukas tässä kirjoittaa tällaiselle seurakunnalle, joka kokee tällaista vastustusta. E ele busca instruir essa igreja sobre como viver no mundo. Luukas haluaa kirjoittaa tällaisille ihmisille, että kuinka elää tällaisessa maailmassa. Não é o viver em um mundo que está aberto para o evangelho, não. Se ei ole sellainen maailma, mikä olisi hyvin vastaanottavainen evankeliumia kohtaan. Como viver em um mundo que é hostil ao evangelho que pregamos. Kuinka elää sellaisessa maailmassa, joka on vihamielinen Jumalan sanaa ja evankeliumia kohtaan. Tanto o evangelho quanto o livro de Atos buscam nos trazer essas orientações. Luukkaan evankeliumissa ja apostolien teoissa yritetään tuoda tätä näkökulmaa, kuinka elää. Lucas escreve para um homem chamado Teófilo. Luukas kirjoittaa tällaiselle kaverille kuin Teofilus. Os estudiosos, eles debatem um pouco sobre quem era o Teófilo. Tutkijat vähän väittelee vielä siitä keskenään, että kuka tämä kaveri oikein oli. Existem duas correntes de pensamento acerca de Teófilo. Hänestä on ajateltu kahdella eri tavalla. Uns pensam se Teófilo era um indivíduo. Joko tämä Teofilus oli yksi henkilö. E outros dizem que Teófilo era o termo usado para uma igreja. Tai sitten sitä samaa nimeä käytettiin jostain seurakunnasta. Porque Teófilo em grego significa amigo de Deus. Koska tämä sana kreikaksi tarkoittaa Jumalan ystävää. Então nós não sabemos se Teófilo era uma pessoa individual ou se era grupo de amigos de Deus. Oliko kyseessä yksi ihminen vai oliko kyseessä joukko Jumalan ystäviä? Mas isso é apenas um detalhe. Mutta on vain yksi yksityiskohta. O fato é que seja um indivíduo, seja uma comunidade, eles sofrem a oposição do mundo. Fakta on kuitenkin se, että oli kysymyksessä yksilö tai joku ryhmä ihmisiä, niin heitä vastassa oli paljon vastustusta, vainoa. E a pergunta que uma das perguntas que Lucas busca responder no livro, ja yksi kysymys, johon Luukas haluaa vastata tässä kirjassa, é essa: como nós conseguimos abrir espaço nessa sociedade que é hostil a nós? Kuinka voida avata tilaa tällaisessa maailmassa, joka on vihamielinen uskoa kohtaan? São crentes que vivem em um mundo hostil, uskovat, jotka elävät vihamielisessä maailmassa. Um mundo fechado para eles. Maailma, joka on heitä kohtaan sulkeutunut. Mas os crentes têm a missão de entrar nesse mundo. Mutta uskovilla on se tehtävä mennä sisälle siihen maailmaan. Eles têm a missão de pregar o evangelho para essas pessoas fechadas. Tehtävä puhua evankeliumia näille sulkeutuneille ihmisille. Como abrir um espaço para que essas pessoas se abram para ouvir a mensagem que temos? Miten saada auki tilaa, että nämä ihmiset sais kuulla? Essa é uma das perguntas que Lucas busca responder nos seus livros. Ja tämä on yksi niistä kysymyksistä, joihin Luukas haluaa vastata näissä kirjoissaan. E no Evangelho Lucas nos mostra como Jesus
conseguiu abrir espaço na sociedade. Luukan evankeliumissa Luukas kertoo siitä, kuinka Jeesus tämän homman hoiti. E no livro de Atos, Lucas nos mostra como a igreja entrou nesses espaços abertos por Jesus. Ja apostolien teoissa kerrotaan siitä, että kuinka seurakunta meni niistä ovista sisään, jotka Jeesus oli avannut. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia em 3 textos do Evangelho de Lucas. Haluan, että avaat Raamattusi 3 kohtaa Luukan evankeliumista. São textos que estão em sequência. Ne on perättäisiä Todos, kohtia. quantos estão com a Bíblia? Kuinka monella on Raamattu mukana? Então, se você não está com a Bíblia, fique bem pertinho de alguém que está com a Bíblia. Jos sulla ei ole Raamattu mukana, niin opa oikein lähellä sellaista kaveria, jolla on Raamattu. Como Jesus abriu espaço na sociedade? Kuinka Jeesus avasi tilaa yhteiskunnassa? Lucas faz uma observação muito interessante. Luukas tässä tekee sellaisen hyvin tärkeän huomion. E ele apresenta padrão na vida de Jesus. Ja hän näyttää Jeesuksen elämästä jotain, joka oli jatkuvaa. Apresenta uma postura de Jesus que o levava a abrir espaço na sociedade. Jotain sellaista Jeesuksen asenteessa, Jeesuksessa, mikä avasi tietä siihen sulkeutuneeseen maailmaan. Veja em Lucas 4, versículos 14 e 15. Katsopa Luukan evankeliumista luvusta 4 ja jakeesta 14 ja 15. E a Sara vai ler esses versículos Ja para a Saara gente. lukee meille. Täynnä hengen voimaa Jeesus palasi Galileaan, ja hänestä puhuttiin kohta kaikkialla. Hän opetti synagogissa, ja kaikki ylistivät häntä. Percebe? As portas foram abertas para Jesus nas sinagogas e todos começavam a elogiar Jesus. Huomaatko, täällä sanotaan, että synagogien ovet aukesivat Jeesukselle. Hän sai opettaa niissä ja kaikki kehuivat häntä. De repente, aquele mundo que era hostil se abriu para ouvir a mensagem que Jesus estava anunciando. Yhtäkkiä se sama maailma, joka oli ollut sulkeutunut ja vihamielinen, olikin auki kuulemaan. E o que é que Lucas coloca aqui como fator que levou esse mundo a se abrir para ouvir Jesus? Ja mitä Luukas tässä kertoo meille siitä, mikä oli se avain? Nas primeiras palavras do versículo 14, Lucas diz: Jesus voltou para Galiléia no poder do Espírito. Jakeessa 14, huomaatko miten se alkaa? Siinä sanotaan, täynnä hengen voimaa Jeesus palasi Galileaan. E então veio a consequência. Ja sitten siitä seurasi, Por toda aquela região se espalhou a sua fama. että hänestä puhuttiin kohta kaikkialla. Ele ensinava nas sinagogas e todos o elogiavam. Hän opetti synagogissa ja kaikki kehui häntä, ylisti häntä. E Lucas segue esse padrão no Evangelho. Ja Luukas jatkaa tätä samaa tapaansa kertoa, tätä samaa asiaa hän kertoo koko evankeliumin läpi. Veja o capítulo seguinte, capítulo 5, versículo 17. Katsopa luvusta 5 jakeesta 17. Pode. Eräänä päivänä, kun Jeesus taas opetti, häntä kuulemassa istui fariseuksia ja lainopettajia. Heitä oli tullut kaikista Galilean kylistä ja myös Juudeasta ja Jerusalemista. Herran voima vaikutti Jeesuksessa niin, että hän saattoi parantaa sairaita. O poder do Senhor estava sobre Jesus para curar as pessoas. Herran henki oli Jeesuksen yllä ja hän paransi sairaita. O poder de Deus estava se manifestando ali a partir da vida de Jesus. Jeesuksen elämästä tuli se hengen voima ja se oli näkyvää. E as multidões estavam abertas para ouvirem o que Jesus tinha para dizer. Ja suuret väkijoukot oli yhtäkkiä avoimia kuulemaan, mitä Jeesuksella oli sanottavana. Mais uma vez, Lucas associa essas multidões à manifestação do poder de Deus na vida de Jesus. Jälleen kerran Luukas yhdistää nämä kaksi asiaa. Se hengen voima, mikä oli Jeesuksen yllä, ja ne väkijoukot. Vamos no capítulo seguinte, capítulo 6. Mennään seuraavaan lukuun. Lukuun 6. Versículos 17 a 19. Ja jakeista 17, 19 asti. Jeesus laskeutui vuorelta yhdessä heidän kanssaan ja pysähtyi tasaiselle paikalle.
Siellä oli suuri joukko hänen opetuslapsiaan ja paljon kansaa kaikkialta Juudeasta, Jerusalemista ja rannikolta Tyroksen ja Sidonin seudulta. Kaikki he olivat tulleet kuulemaan Jeesusta ja hakemaan parannusta tauteihinsa. Myös saastaisten henkien vaivaamat tulivat terveiksi. Jokainen yritti väen tungoksessa päästä koskettamaan häntä, sillä hänestä lähti voimaa, joka paransi kaikki. O que deixava as pessoas abertas para ouvirem o que Jesus tinha para dizer? Mikä oli se asia, joka sai nämä sulkeutuneet ihmiset avautumaan Jeesukselle? Era a manifestação do poder de Deus na vida de Jesus. Se oli Jumalan hengen ilmestyminen Jeesuksen elämässä. Lembre-se, Lucas está instruindo uma igreja que é pequena. Nyt Luukas tässä niin kuin haluaa rakentaa seurakuntaa, joka on pieni. Lucas está instruindo a esses cristãos sobre como eles poderiam pregar numa sociedade hostil. Luukas haluaa opettaa tälle seurakunnalle, kuinka he voisivat saarnata tällaisessa yhteiskunnassa, joka on sulkeutunut ja vihamielinen uskovaisia E kohtaan. Lucas chama, portanto, esses primeiros cristãos a considerarem a vida de Jesus. Luukas haluaa viedä nämä alkuseurakunnan uskovat katsomaan Jeesuksen elämää. Jesus também enfrentou oposição. Jeesusta myös vastustettiin. Jesus também enfrentou perseguição. Häntä vainottiin. Mas as pessoas se juntavam ao redor de Jesus para ouvir o que ele tinha para dizer. Mutta ihmiset silti kerääntyivät hänen ympärilleen kuulemaan, mitä hän haluaa sanoa. As pessoas se abriam para a mensagem que Jesus anunciava. Ihmiset avasivat sydämensä sille viestille, mitä Jeesuksella oli kerrottavana. Por quê? Miksi? Como Jesus abriu esse espaço? Miten Jeesus sai aikaiseksi sen tilan? Como esse caminho foi aberto até o coração das pessoas? Miten se tie aukeni sinne ihmisten sydämiin? Lucas apresenta a resposta. Luukas kertoo meille siihen vastauksen. Poder de Deus. Jumalan voima. A manifestação do poder de Deus. Jumalan voiman ilmestyminen. As pessoas eram atraídas até Jesus. Ihmiset olivat niin kuin, he halusivat, he tunsivat vetoa Jeesuksen Porque o puoleen. poder de Deus estava se manifestando na vida de Jesus. Koska Jumalan voima oli näkyvä Jeesuksen elämässä. Portanto, se queremos abrir espaços na sociedade, Jos me halutaan avata tilaa yhteiskunnassa, joka on vihamielinen. se queremos ter a atenção das pessoas, Jos me halutaan ihmisten huomio. se queremos que as pessoas nos escutem naquilo que temos para dizer. Jos me halutaan, että ihmiset kuuntelee meitä, että mitä meillä on sanottavana. Meus irmãos, o caminho não é outro. Rakkaat veljet ja siskot, ei ole muuta tietä. Nós precisamos de poder de Deus. Me tarvitaan Jumalan voimaa. Precisamos de poder do alto. Me tarvitaan voimaa ylhäältä. Assim as pessoas irão parar, Ja silloin ihmiset pysähtyy. irão nos escutar. He kuuntelee. Deus abre caminhos por aí. Jumala avaa näin niitä Foi assim teitä. que ele fez com Jesus. Hän teki näin Jeesuksen kanssa. Como foi que o caminho foi aberto lá no Egito? Miten Egyptissä se tie avautui? Israel estava preso no Egito. Israel oli siellä Egyptissä ihan vankeina. Faraó era hostil à mensagem de Deus. Farao oli täysin vihamielinen Jumalan viestiä kohtaan. Ele disse: eu não quero ouvir de Deus. Farao sanoi, että mä en halua kuulla tuosta Jumalasta. Deus enviou Moisés para falar com Faraó, Mutta Jumala lähetti Mooseksen puhumaan Faraolle. mas não sem a manifestação do poder dele. Mutta ei ilman hänen voimansa ilmestymistä. Faraó se curvou para ouvir a mensagem de Deus. Farao kumartui kuulemaan Jumalan viestin. Porque o poder de Deus se manifestou a partir da vida de Moisés. Koska Jumalan voima oli ilmeinen Mooseksen elämä yllä. E Faraó que tinha um coração endurecido Ja se Farao, jolla oli ollut se kivikova sydän, precisou dizer: podem ir embora. hänen täytyi nöyrtyä ja sanoa, että no menkää. E não somente Faraó deixou o povo ir, Eikä ainoastaan Farao antanut sen kansan mennä, mas muitos egípcios foram com o povo de Israel. vaan monet egyptiläiset lähti mukana karkuun. Porque eles reconheceram Koska he que o huomasivat, Deus de Israel é o Deus verdadeiro. että Israelin Jumala on todellinen Jumala. Eles ouviram a mensagem que Moisés anunciou. He olivat vain kuulleet sen viesti, mikä Mooseksella oli. E eles abandonaram a terra deles. Ja he jättivät maansa. Abandonaram as suas próprias He casas. jättivät kotinsa. Eles deixaram tudo He jättivät kaiken. e foram com aquele povo para o deserto. Ja menivät sen porukan mukana sinne Porque autiomaahan. eles tiveram a experiência com o poder de Deus. Koska he ovat kokeneet Jumalan voimaa.
É um princípio de Deus. Tämä on Jumalan periaate. Se queremos que as pessoas nos escutem, Jos me halutaan, että ihmiset kuuntelee meitä, nós precisamos buscar poder do alto. meidän täytyy etsiä sitä voimaa ylhäältä. O que foi que aconteceu no livro de Atos, capítulo 2? Mitä tapahtui apostolien teoissa luvussa 2? Lá estava um grupo de discípulos no segundo andar de uma casa. Siellä oli ylähuoneessa opetuslapsia, ryhmä opetuslapsia. Aqueles discípulos estavam cheios de medo. Ne oli siellä niin peloissaan. Eles não queriam descer as escadas e ir para a rua. Ne ei edes halunnut niitä portaita mennä alas sinne kadulle. Poucos dias antes, Jesus tinha sido preso, condenado e crucificado. Muutamia päiviä aiemmin Jeesus oli vangittu, ristiinnaulittu, tuomittu. Eles haviam visto tudo aquilo. He oli nähneet kaiken sen. Eles sabiam que os fariseus e saduceus poderiam prendê-los também. He olivat nähneet, että fariseukset ja lainoppineet, ne voisivat myös vangita heidät. E por isso eles não ousavam descer as escadas e ir para a rua pregar o Ja evangelho. sen takia niitä pelotti mennä niitä portaita alas sinne puhumaan Mas de ihmisille. repente, Mutta yhtäkkiä o Espírito de Deus veio sobre eles. Jumalan henki tuli heidän ylleen. Eles foram revestidos de poder do alto. Ja heidät puettiin voimaan ylhäältä. E eles começaram a falar. Ja he alkoivat puhua. E as multidões foram atraídas. Ja ihmismassat menivät heidän luokseen. Abriu-se um caminho para que o evangelho fosse pregado. Siinä avautui taas se tie. As pessoas se aproximaram dos discípulos para saber que mensagem é essa. Ja ihmiset tulivat lähelle opetuslapsia, että mikä tämä on tämä asia, mitä te puhutte. Aquelas pessoas foram atraídas pela manifestação do poder de Deus. Ihmiset tunsivat vetoa heihin sen Jumalan voiman takia, mikä oli heidän yllään. Se queremos alcançar as pessoas na Finlândia, Jos me haluamme saavuttaa suomalaiset, se queremos que as pessoas da Europa ouçam o evangelho, jos me halutaan, että suomalaiset ja eurooppalaiset kuulevat evankeliumin, mais do que tudo precisamos de poder do alto. enemmän kuin mitään muuta me tarvitaan voimaa ylhäältä. Precisamos ser revestidos de poder. Meidän täytyy pukea siihen voimaan. Sim, nós temos a mensagem do evangelho. Jos meillä on tämä evankeliumi, meillä Nós on temos a verdade. kyllä meillä on totuus, Mas nós precisamos de poder. mutta me tarvitaan voimaa. Se você observar no capítulo 4, versículo 1, Jos katsot jakeessa 4, luvussa Lukas 4, 4. jakeessa 1, Jesus estava cheio do Espírito Santo e foi para o deserto. siellä sanotaan, että Jeesus lähti Jordanilta pyhää henkeä täynnä. Percebe? Jesus já estava cheio do Espírito Santo. Jeesus oli jo täynnä pyhää henkeä. Mas o ministério dele ainda não havia começado. Mutta hänen palvelustyönsä ei ollut vielä edes alkanut. Mesmo estando cheio do Espírito Santo, o ministério não havia começado. Hän oli jo täynnä pyhää henkeä, mutta hänen palvelustyönsä ei ollut vielä alkanut. Ele ainda não havia pregado para ninguém. Ei ollut vielä saarnannut kellekään. Ele ainda não havia curado nenhum enfermo. Ei ollut vielä parantanut ketään. Ele ainda não havia expulsado nenhum Ei demônio. ollut käskenyt mitään demonia Mesmo lähtemään. estando cheio do Espírito Santo. Vaikka hän olikin täynnä pyhää henkeä. E ele passou um tempo no deserto. Ja sitten hän vietti jonkun aikaa autiomaassa. E quando ele saiu do deserto, como foi que ele saiu? Ja sitten, kuinka hän lähti sieltä autiomaasta? Cheio do poder do Espírito Siellä Santo. sanotaan, että täynnä pyhä henki. E aí o ministério começou. Ja sitten alkoi Aí a pregação começou. se palvelustyö. Silloin alkoi saarnaaminen. As pessoas foram curadas Ihmiset parantuivat. e libertas. He täyttyivät. Foi depois da experiência com o poder do Espírito. Se oli sen jälkeen, kun hänellä oli ollut kokemus Jumalan pyhän hengen voimasta. Sim, nós precisamos conhecer a palavra. Kyllä meidän täytyy tuntea Jumalan sana. Nós precisamos ser cheios do Espírito Santo. Meidän täytyy olla kastettu pyhällä Mas a hengellä. palavra de Deus nos mostra algo mais. Mutta Jumalan sana näyttää meille vielä jotain lisää. Lucas busca instruir a igreja que estava nascendo. Luukas haluaa tässä rakentaa sitä seurakuntaa, joka oli syntymässä. E ele diz, é necessário o poder do alto. Ja hän sanoi, että me tarvitaan voimaa ylhäältä. Se queremos abrir caminhos na Europa. Jos me halutaan avata teitä Se Eurooppaan. queremos ver finlandeses se rendendo aos pés do Jos Senhor. halutaan nähdä suomalaiset antautuneena Mais do que Jeesuksen tudo, precisamos jaloissa. buscar poder de Deus. Enemmän kuin mitään muuta meidän tarvii etsiä Jumalan voimaa. E como isso acontece? Kuinka tämä tapahtuu? O que a Bíblia nos fala sobre o
poder de Deus, como experimentar o poder de Deus. Kuinka kokea Jumalan pyhää henkeä? Lucas nos fala sobre isso. Luukas puhuu meille siitä. Nesses 3 textos que lemos. Nämä 3 paikkaa, jotka luettiin. Nós continuamos agora ou vamos depois? Então nós vamos dar uma pausa e nós vamos seguir depois para tentarmos entender que caminho é esse. Eli nyt me pidetään pieni tauko. Te saatte kuulla sen loppuosan seuraavassa kokouksessa. Então fica para a próxima. Amém. Glória a Deus.